Kadotatko hallinnan yrityksesi sopimusten seurannasta? Onko sinulla paljon sopimuksia lojumassa ympäriinsä yrityksesi eri osastoilla? Saatko ilmoituksen automaattisesti sopimuksistasi, jotta yrityksesi voi varmistaa jatkuvan analyysin sopimustesi sisällöstä etuna yrityksen kilpailulle? Monilla yrityksillä on nykyään niin monia sopimuksia asiakkaiden, tavaran toimittajien, yhteistyökumppanien ja monien muiden kanssa, että voi olla mahdotonta hallinnoida niitä kaikkia. Tämä kasvattaa riskiä siitä, ettei tärkeitä päiväyksiä jälkikäsittelyn, uudistamisen ja säännöllisen laaduntarkastuksen suhteen tavoiteta. Ja tämä voi maksaa yritykselle paljon rahaa ja luoda kilpailumahdollisuuksia kilpailijoillesi. Mutta nyt täällä on Contrato. Contrato huolehtii yrityksesi sopimussuhteiden velvollisuuksien seurannasta sinun puolesta, joten sinä et haaskaa aikaasi. Se on yksinkertaista, helppoa ja intuitiivista. Rekisteröi yrityksesi Contratoon. Lataa sopimuksesi Contratoon. Yhdistä oikeat käyttäjät sopimuksiin käyttäjäoikeuksien kanssa ja lisää ilmoitukset. Contratoon on todella helppoa rekisteröityä ja se on helppokäyttöinen, joten yrityksesi säästää paljon aikaa ja saa käsityksen yrityksen koko sopimustilasta. Kaikki yhdessä paikassa. Contratoon on helppo ladata uusia sopimuksia ja lisätä ilmoitukset, jolloin käyttäjät saavat sähköposti-ilmoituksen aina, kun sopimus vaatii toimenpiteitä. Contratossa ei ole isoja aloitusmaksuja, vain kiinteä matala kuukausittainen tilausmaksu, jonka voit peruuttaa milloin haluat. Ja meillä on vahvin mahdollinen tietoturva. Kaikki asiakkaamme käyttävät Contratoa, koska se tuo arvoa heidän yrityksillensä. Ei siksi, että asiakassuhteesta on vaikea päästä eroon. Jos haluatkin lopettaa meidän asiakkaana olemisen, saat yksinkertaisesti kaikki tiedostosi takaisin itsellesi. Joten rekisteröidy nyt, etkä enää ikinä menetä hallintaa sopimuksistasi uudestaan.